Joo, tässä taustalla näkyy turvesuo, laaja alue, josta turvetuotanto on loppunut. Ja tässä on laajalti aukeaa turvepinnalla olevaa kenttää. Tämmöisen alueen ennallistamiseen on mahdollista saada rahoitusta tällä hetkellä JTF-rahastosta. Tarkoituksena on vähentää tuolta kuivatulta suolta lähteviä hiilidioksidia, vesistöpäästöjä ja lisätä luonnon monimuotoisuutta. Kuten kuvasta näkyy, niin tässä työsarkaa riittää. Tuossa näkyy tuommoinen pieni vesitetty alue. Ja kun näitä ojia vähän padotaan ja vettä nostetaan ja kenties istutetaan turvetta tänne, niin saadaan suo palautumaan ja eliöt viihtymään.